täällä kuulkaa tuomarista työskentelee sitten tämän oven takana. Täällä nyt sitten niinku se KCBS:n kavereita tässä sitten niinku hoitamassa hommaa ja isäntä täällä sitten hommissa myöskin. Siellä on nyt kategoriassa lohi juuri arvosteltu, joka oli tällainen spesiaalikategoria nyt tämän päivän kisassa. No niin, hyvää huomenta. Se on päivä 2. Nyt jengi on sitten yön aikana valmistellut omia ruokiansa. Täällähän mitä kuuntelin tuossa illan juttuja, niin homma menee niin, että osa tekee ihan niin tietysti low and slow meaningillä pitkän kaavan kautta. Löikää tänne tuossa puolen yön aikaa niin kuin brisketteensä ja muita uunia, ja osaan taas sitten menee tämmöisellä niin kuin helpommalla meiningillä, eli siellä on joku määrätty pala vaan, mikä lyödään ja vedetään vähän niin kuin prisukin tällaisella hot and fastillä, eli aamuyöstä sitten aloitellaan vasta tekemään sitä. Näiden saloja mä nyt menen vielä tänään vähän selvittämään, jos mä saisin. Äsken mä kävin tuossa vähän tuomareiden huoneella, mutta täällä on niin tarkat säännöt, että siellä ei kuulkaa saanut puhua eikä kuvata eikä mitään, mutta kyllä me kuullaan toki sitten lopuksi varmaan vähän tuloksia, että miten meni, mutta käydään tsekkaus vähän nyt alkaa ensimmäinen kategoria on nyt arvioitu tuolla, ja nyt lähdetään seuraavia näitä varsinaisia oikeita 4 lihakategoriaa arvioimaan. Täällä on viimeistelyt meneillään, ja täällä voi olla vähän hässäkkää, mutta kannattaako me tästä yleisfiilistä vähän tästä. Tuomareihin sillä ei pysty enää vaikuttamaan, ja tai ei muutenkaan pysty, kun ne tiedät. Niin, eihän se on ihan täysin. On. Siinä on kaikki valmiita. Täällä alkaa olla, on kyllä hyvän näköistä ripsiä. Koska sinne laitoitte sinne? Nämä on nyt ollut karvan yli 2 tuntia. Joo. Ne on pikkasen kovemmilla lämmöillä vedetty nyt kuin normaalisti, niin ne on aika vauhdilla kypsynyt. Tunti paljalla ensin ja sitten tunti räpissä. Okei, niin nopeasti saa sitä. No, siellä oli semmoinen 160 ehkä tuossa pytyssä lämpöä, niin joo, nopeasti silloin. Yritettiin pelata vähän aikaa. Mikä teillä oli raakamatskuna tuossa risus? Se oli suomalaista vakuiristeitystä. Ai niin, tää oli tää Renen tavara. Joo. No niin, täällä meillä on. Ja tää ristelitila. Joo. Mä vetelin eilen sen tavara pihvikoulun tuotteita tuolla. Tuosta lähtee nyt toi pointti on valmis. Lätti saa vielä olla varmaan hyvän tovin siellä. Toi pistetään vetäytyy. Just se niin kun tavallaan, kun tämä pinta olisi nyt niin nätti jo ilman tota glasejakin. Joo, mutta kun ei se niin piitä. Ei. Se on tyylikkään näköisiä palleroita kyllä. Mitäs se menee, niin kuin kuuskonoista nyt valitaan? Joo. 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 Pitäisi olla mahdollisimman tasainen. No niin, siellä on kato asettelu meneillään. Tää tulee kaunista. We'll end up using more than 6. Yeah, okay, look. That bundle is a little bit burnt. Tomilla nyt tiukka paikka valmistella seuraavan annoksen asettelua, eli kerros nyt vähän, mitä sä siinä nyt teet. Mä naamion ton laatikon pohjan, tällä hetkellä käytetään persiljaa, toinen sallittu aines olisi ollut toi lehtikaali, niitä meillä oli myöskin, mutta se ei ollut ihan tuolla meidän säilytyksessä selvinnyt tästä viikonlopusta kunnolla, siinä oli vähän keltaista, niin käytetään tasaisen vihreitä persiljaa tällä kertaa. Tämä on vähän työlämpi mun mielestä tämä persilja kuin toi lehtikaali, mutta välillä joutuu näinkin tekemään. Tämä on makuasioita, että kun joku haluaa tehdä toisella ja toisella. Itse tykkään lehtikaalista. No niin, sinne lähtee vielä viimeistelyyn, kuulkaa. Eli teillä on nyt ripsit sinne. Siinä on esimerkkejä, miltä pitäisikö näyttää pojat. Ammattimaiset ripsit. No niin, siinä on Arctic PPQ:n ripsejä. Kattokaa, kuulkaa. Tän näköistä tavaraa ne pitäisi oikeasti olla sitten. No niin, siinä on nyt kisaannos. Possu, eikö? Kyllä. Pork butt.
pork patti lähtee tuomaria arvioitavaksi. On se kyllä hyvän näköinen. Kyllä mäkin voin tuonne tuomariksi. Tuomaristoon pitää varmaan itsekin mennä joskus sinne. Tai kisaamaan tullut. Joo. No niin, sit lähtee Arctic PPQ:n Suomi Wagyun brisketti. Miltäs meillä näyttää niin kuin tilanne? Ollaanko tyytyväisiä? Ihan ok smokeri ainakin. On. Saa se väriäkin lopuksi. Riittääkö paksuus tuossa siivussa? Ehkä voisi vähän olla. Aavistuksen yli. Ei ole yli. Ei. Näytti vaan. Mitäs meidän mahtuu? Ei ole yli ainakaan. Akkuhan on, että jumalauta. Nyt on hyvä. No, onko mä leikkaa? Nyt on hyvä. Eiks oo? On. On suolaa. On lausetta. No niin, nyt mä pääsen itekin maistamaan vähän tota niin, niin tosta piitti. Eli Suomi Wagyu. Ja nyt pitäisi tuomaristo ymmärtää hyvän päälle, kun tätä lähtee maistelemaan. Näin on. Hyvä, kun mäkin joskus tota... Ton... Puhutaan aika skarpisti tämän laatikolle. Ota kohta tuohon aurinkoon, niin otetaan kuvatkin. Tulee parempi kuva tuossa. Se laittaa toisen numerolapun siihen vielä päälle. Niin, ettei todellakaan tiedä, kenen se on. Ei. No niin, täältä lähtee nyt Konkarin riisu. Miltä näyttää noin omaan mieleen? Kenen mielestä? Mun mielestä. Niin. Hyvältä näyttää aina. Mikä sulla on ollut siinä niinku raaka-aineena? Se? Tää on amerikkalaiset Wagyu brisket. Snake River Parent siltä. Okei. Okay. Koitetaan aina ottaa vaan parhaat näihin kilpailuihin mukaan. Joo. Is this the Snake River Farm, so... No, this is the other one. Okay. Did you put the competition to Snake River Farms? Well, we don't haven't decided yet. Okay. That's that one. We got the Snake River Farms one in pellet grill. Hopefully, getting it a little more tender. No niin, nyt meillä on täällä Arctic PPQ yksi joukkueista, niin otetaan lyhyet haastikset. Täällä mikrofonia vähän käteen, niin kuuluu äänet paremmin. Niin. Mikäs fiilikset? Kertokaa ensin vähän lyhyestä taustaa. Lähtee tiimin tausta itse. Mistä sä lähtee? No ensinnäkin minä olen Markus Vantaalta. Sitten käydään vaikka näin läpi. Joo, Juha Naantalista. Jaana Hyvinkäältä. Johannes Leppihalme Hyvinkäältä, Jaanan mies. Ja tiimin kapteeni. Tiimin kapteeni myöskin. Mikä se muuten kapteenin merkitys tässä kisassa? Henkinen hyvinvointi, vai onko se jotain niin kuin... Henkinen hyvinvointi ja sitten muu tiimi pitää kapteenia pystyssä, kun hän vaipuu epätoivon valtaan. Kyllä tämä on tiimipeliä ja kapteeni varmaan tulee näistä Kansas City Barbecue Societyn säännöistä, että tiimillä sellainen pitää olla, mutta ei tässä päällikömmässä olla. Mitäs monta kisaa te olette tälle joukkueelle vetäneet? Tämä oli nyt kolmas, että ennen korona-aikaa kerättiin pari kisaa käymään. Et me aloitettiin 2019 Tampereella, oli PPQ Battle. Sinne lähdettiin, kun nämä kaksi hullua otti yhteyksiä Facebookissa, että lähdekö mukaan. Ja jostain syystä suostuin. Ja sitten me jotenkin jäätiin sille tielle, mentiin heti perään sitten kesällä Virossa toinen kisa. Ja tarkoitus oli joka vuosi kiertää kisoja, mutta sitten tosiaan nyt pari välivuotta ja nyt onneksi saatiin tämä kisa sitten tälle kaudelle. Toivottavasti ensi vuonna paljon lisää. Ja mikä tässä kilpailemisessa kiehet? Mikä tässä on? Miksi te täällä? Mikä se kiva grillata vaan kotipihalle ilman mitään, että joku viittisesti arvostelee tehdä? Joo, on kiva kotipihallakin grillata, mutta tämä on ehkä niin kuin, tämä on silleen hieno tapahtuma. Täällä on siis kiva tehdä porukalla ja
täällä on paljon samanhenkistä väkeä. Ja vaikka tää on kilpailu, niin täällä ei silleen hampaat irvessä kilpailla. Tää on semmonen niin kuin lepposa kilpailu. Joo, se varmaan tossa niin kuin ehkä kuvaavinta on täällä oli lisäluokkana niin kuin virallisen kilpailun ulkopuolella oli tehdä lohesta ruokaa ja me ei olla ketään oikein niin kuin kalaerikoistuneita ja sieltä tuli järjestäjän puolelta kokonainen kala. Niin sitten naapuriteltassa on ammattikokki, niin me lainattiin sitä ja se tuli nopeasti fileroimaan meidän kalan meille. Joo, ja se antoi myös pienen idean siihen meidän niin kuin lopputuotteeseenkin. Niin. Ja sekin siihen tuotteeseen haettiin tuolta toiselta tiimiltä yksi raaka-aine. Niin. Että tämä on tämmöinen, niin kuin täällä autetaan toisiin. Niin. Täysin samaa mieltä. Mä voin sen verran lisätä, että barbecue ei ole pelkkää ruoanlaittoa, vaan se on hyvin yhteisöllistä toimintaa. Ja täälläkin tavattiin pitkästä aikaa tuttuja kisatiimejä, joita 3 vuoteen tavattu, niin kiva tietysti viettää aikaa yhdessä. Eilen oltiin parhaita ystäviä ja tänään ollaan sitten kiihkeitä kilpakumppaneita ja 4 jälkeen ollaan taas ystäviä. No, huomasin, että ihan kaikkia vinkkejä ei kerrota kauhean. Vähän oliko meitä tuossa. No. Ja varmaan on ainakin ne maltusjaukset on sellaista, että joka ne on niitä tuunannut itse. Ja Osa kertoo ja osa ei kertoo. Yleensä ainakin niin kuin saa maistaa. Et sit se on myös sama, että niin kuin, mitä lihoja ketäänkin tekee, niin sen lisäksi tietysti, että niin kuin yleisö saa maistaa, niin sit yleensä niin kuin kavereita menee ja kiertää tuolla teltoissa, saa maistella toisten ruokia. Ja eilen illalla ennen kuin varsinainen kisa alkoi esimerkiksi, niin paistettiin tuossa purilaisia porukalla ja niin kuin, mukavaa yhdessäoloa ja puuhastelua. Miten pitäisi käydä vähän läpi vielä näistä teidän tämän päivän nyt grillauksia? Teillä oli itse asiassa niin vähän erikoinen briskettikin nyt tänään tuossa kokeilussa. Joo, se oli suomalaista vakuiristeytystä tuolta Ristelin tilalta ton kivijalkabutserin leikkaamaa. Ja sehän vaikutti oikein hyvältä. Onnistui ainakin meidän mielestä hyvin. Oli naapureidenkin mielestä tosi hyvän makusta. Rakennetta siinä vähän ihmeteltiin, että oliko se hyvä vai outo, mutta ei se huono ollut. Mitäs sitten? Siinä on 3 muuta lihaa. No, varmaan niin kuin se yleisfiilis koko hommasta oli, että niin kuin mitä bokseihin meni, niin ehkä tasaisin ja paras suoritus, mitä meillä tähän saakka on ollut. Nyt ei mennyt niin kuin, kun aikaisemmissa kisossa niin kuin on selkeästi ollut ehkä yksi liha, mikä ei ole ihan osunut silleen niin kuin meidän mielestä hyvin, niin nyt niin kuin kaikesta jäi päällimmäisenä hyvä fiilis. Et sinänsä meni tosi hyvin. Tietysti se pakonomainen kiire ja paniikki tulee jossain kohtaa, että siinä missä kotipihalla harjoittelee ja painaa vaikka jotain kanaa 140, niin tässä vedettiin loppukohtaa 230 taulua, että saadaan kanaa tajoissa kypsäksi. Ja se on vähän semmoista niin kuin haastetta ja adaptoitumista siihen, että miten kisatilanne vie mukana ja aikataulut tulee sitä aina loppupeleissä syliin. Ja tää on jännä, mä seurasin tässä, että illalla juodaan vielä olutta tuossa rennoin merkein ja mä ajattelin, että eikö se briskettikin nyt kannata vielä laittaa sinne, ei tässä vielä ole kiire. Ja sitten sitä nyitään tuossa niin kuin mittaria täyteen, että saadaan. Että niin se on näissä niin kuin varsinkin brisketissä se tyyli on aika eri kuin mitä kotona tehdään. Sinne ei panna semmoista kokonaista 7 kilosta, sinne pannaan semmoinen trimmattu pala. Meilläkin oli niinku trimmattu, mutta aika vähän trimmattu ja se oli silti vain 3 kilonen se flätti. Ja naapureilla oli varmaan joku, olisiko ollut 2 kilonen se pala. Nää on niinku, se on valmiiksi aika lailla muotoon leikattu ja trimmattu niinku tavallaan äärimmilleen kaikki pois, mikä ei mene sinne boksiin. Et sitä ei enää kypsänä sitten säädetä, vaan siitä otetaan siivut ja jos vaan mahdollista, niin semmoisenaan boksiin. Kyllä minäkin kuulin, että täällä on jossain juotu olutta. Itse et osallistunut siihen ollenkaan. En tietenkään. Olenhan kapteeni. No niin. Hyvä. Hei, eipä mitään. Kiitoksia tästä jututuokiosta. Niin, katsotaan, miten käy. Nyt kello on tällä hetkellä 14.20, 1,5 tuntia, niin sitten löydään tulokset pöytään ja voidaan tätä kavereita keskustella. Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia. No niin, nyt me löydettiin vielä täältä yksi kisan tuomareista. Kerroppas, kuka sä oikein oot? Jarkko Koro ja Naantalin Luonnonmaalta. No niin, ja sä olit, oliko niin, että ensimmäistä kertaa tuomari? Eilen kävin kurssin ja
kova pula tuomareista näissä kisoissa, niin kovasti kehotettiin, että saa tulla ja pitää tulla. Ja olin sillä lailla 50-60 ennen kuin oli tulos tänne, että meenkö kisaan, että miten voi ruukina mennä suoraan kisaa tuomaroimaan, mutta sitten tuossa oli niin hyvä fiilis eilen kaikesta, että mä tulin ihan mielellään tänään tuomaroimaan. Eka viiden kategorian tuomarat on nyt tehty, eli meillä oli lohi siinä alussa ja sitten oli nämä perinteiset kana ja ripsi ja possu ja brisketti, ja oli tosi mahtava kokemus. Suosittelen. No niin. Mites minkälainen tuo arviointiprosessi on, jos lyhyesti vähän jengille tiivistät, että nyt tuossa on haasteltu tiimejä ja ne on vähän kertonut, että miten ne on nyt tehnyt, mutta ne laitetaan siihen sen lehtikaali persili ja pedille ja sitten tuomareille eteen, mutta mitä siinä sen jälkeen tapahtuu sitten noin niin kuin pääpiirteettä? Se on hyvin, hyvin standardisoitu homma, että se on niin kuin KCPS yhdistyksenä, niin se on tehnyt todella helpoksen muun muassa tuomareille, että meillä on pleitti siinä, mihin ne ruuat tulee, numeroidaan, ja meillä on se arvosteluslippi siinä, mihin arvostellaan kolme eri asiaa lihasta. Eli siinä on eka ulkonäkö, sitten on maku, ja sitten on toi tenderness, eli mureus. Joo. Eli ne kolme annetaan kaikille. Ja sitten siinä on, meilläkin on nyt tänään oli kaksi tuomaripöytää, kuusi tuomaria per pöytä, ja sitten siinä on aina se pöydän kapteeni on sitten siinä, joka hoitaa niitä kaikkea muita juttuja siinä, ja jolta voi kysyä sitten apua, nostaa käden pystyyn, ja hän sitten konsultoi noita repseiltä, joka on sitten vastuussa loppupeleissä tuosta arvostelusta. Joo. Niin mites jos miettii, että tuossa lyödään nyt useampi ruoka-annos peräkanaa eteen, tuntuu itselläänkin välillä, että löytääkö näistä nyt eroja, niin mikä oli noin tuomari yleisfiilis, että onko se se, kuinka paljon sä huomaat, että ero oli sille lihan laadussa ja kuinka paljon se vaikuttaa se pintamauste tai mauste yleensä siihen? Joo, siis mäkin ajattelin ensi alkuun, että ei varmaan helposti, kun täällä on tosi ammattilaisia kisailemassa, että ei varmaan löydy paljon eroja, mutta yllättäen niistä sitten, sanotaan yleisviileksenä kanoista, mikä tulee tuossa ekana, niin niissä oli vähän eroja, hyvin vähän, että mutta sitten kun mentiin siitä, brisketeissä oli jo eroja, possussa oli, tai ripseissä oli eroja, possussa, ja sitten yllättäen vielä brisketissäkin oli yllättävän paljon eroja, että että kyllä sieltä tuli niin kuin esille tosiaan, että jos sulla on maustetta kanan pinnassa, niin kyllä se pitää maistua myös se kana itse sieltä ja sillä kanassa olla makua. Että jos siinä maistuu pelkkä mauste, niin ei niin hyvä. Mutta löytyy eroja ainakin mun lapussa. En mä tiedä, kun me ei saada muita vilkuilla ja me täytetään omat laput ja annetaan ne kapteenille ja se on siinä. Että Mutta sitten kun keskusteltiin jälkeenpäin, niin kyllä sieltä eroja löytyi. Joo. Ja toi oli, mitä juttelin tuossa, niin se on aika lailla vedetty niin kuin double blindiksi, että niitä sekoitellaan jo niitä annoksia huoneeseen tuodessa, että tuomarit ei varmasti voi tietää sitä, että kenenkään annos on mikäkin joukkueen, että ne on kahteen kertaan sekoitettu vissiin jo ennen sitä. Joo, ne on numeroituja bokseja sekoiteltu ja niin siellä on kaksi ihmistä tänään oli, joka tietää, mikä on mikäkin joukkueen. Joo. Eli meidän repsit, jotka vastaa tuosta lopputuloksesta, niin, mutta meillä muilla ei mitään kärryä, mitä kenen joukkueen syötiin, että ihan blindina mennyt. No niin, eli tekään, että tiedät tuloksia nyt sitten, että on ne. Me tiedetään kello 16 kanssa vasta tulos. No niin, hyvä. No mikäs, tuliko tästä innostusta lähteä uudestaan tuomaroimaan tai jopa kisailemaan joskus? Joo, mä oon semmoinen kotigrillailija ja tekisi mieli tulla kisailemaan, mutta toi on varmaan aika erilaista sitten, kun siellä kotona ilman paineita. Voisi johonkin joukkueeseen mennä, joo. Mutta tuomarointi on ehdottomasti, että kun me tässä nyt, kun on sertifioitu tuomari, niin mä voin tästä lähteä vaikka kuukauden päästä Liettuaan ja ilmoittautua sinne tuomariksi mennä kisaan tuomariksi. Jenkeissä nyt on paljon, mutta muuallakin Euroopassa nyt pikkuhiljaa koronan jälkeen. Kyllä mua kiinnostaa. Oli ensimmäinen, mutta toivottavasti ei viimeinen. Pääsisi tuomaroimaan. Oppi paljon tänään, tai näissä kahden päivän aikana paljon. Hei, kiitos paljon. Nyt hetken aikaa niin Venäjällä niin nähdään vähän, että miten tästä loppujen lopuksi päättyy ja kuka tämän skaban vei. Näin tehdään. Kiitoksia.
So today in this Master Series contest we had 5 categories and we will call names from the 5th place, and please from the 3rd place come up on stage, because then you will receive a trophy. Please come on stage. Arctic Barbecue. Second place for the Salmon. Kick Sensei Team. Sweaty Hawks. Also up on stage, Sweaty Hawks. Winner of the category Whiskey Net, Smokey Fins. Oh. Sweat out! Hey! Mutta koska en tarvitse reissusta lähteä kotia ilman tuliaisia. En tiedä, kelle nämä on. Tuli 60 kiloa Sunset Saatskoililta hiiliä. Sitten on, kuulkaa, omia rajamme palakki. Pikkelöintilientä. Sesamiöljy tavaraa. Tää on varmaan joku essu. Patalappu. Vähän lisää soosia, pestosoosia, grillipihdit ja säilöntäkirja. Kiitos Matti. En ehtinyt katsoakaan, täällä oli aika reilu satsi, niin eiköhän me näitä saada taas vähän kokkailuihin yhdisteltyä.